Tervetuloa lehdistötilaisuuteen. Aloitetaan Koskisen Jukan kommenteista. No ne on lyhyet kyllä. Siinä se. Kyllä aika voimaton olo. Eihän tuosta meidän pelaamisesta taas tänään tullut yhtään mitään. Tämä niin kuin ymmärrän, että vasta kolmannessa erässä ruvetaan pelaamaan. Sitten alkoi niin hyökkäyskorkeudella olla vasta sitä luokkaa, mitä ne olisi pitänyt kaksi ekaa. Saatiin jonkinlaisia pisteitä hyökkäyspuolelta kyllä aikaisemmin. Kauhean jäykkää on meidän puolustuspelaaminen varsinkin ja tietysti kaikki muukin pelaaminen. Tuolta en oikein voi ketään muuta nostaa, muuta kuin tietysti tyytyväisenä tuon Eveliinan kyllä suoritukseen, että löydettiin tuossa harjoittelujaksolla, kun oli viikko ilman pelejä, niin jo löydettiin edes muutama ihan mukava sinne hyökkäyspuolelle ja tuossa muutama tulikin tänne. Sillä on hieno asia, että se on yksi uudes pelaaja tavallaan nousemassa ratkaisijaksikin vielä kaikille noissa peleissä. Ehdottomasti positiivinen yllätys. Niin torjunta kuin hyökkäyspuoleltakin tänään ja tietysti puolustuskin on ihan ok. Tyytyväinen Even suorituksiin. Ja tietysti vastaanotto osittain oli tyytyväinen, mutta Even on nyt tietysti luvut ihan huippuja ottunut. Mitäpä tuosta enempää kertoo? Ei jaettu pisteitä, mutta parempaankin olisi jo mukava päästä tuon pelaamisen. Kiitos. Then your turn. Kiitos. Yeah, of course, I'm happy we won 3-0. Also, like in looking forward for the next weekend. So that's already a lot of games for us in short time. So it's good, like to save energy and to go over 5 or over 4 sets. That's the first point I'm happy about. And so it's cup game. We are one step further, but there will be the game also next week Wednesday, so we also have to win that if we want to go one round further. And that will be our focus after next Sunday. Onko kysymyksiä? Jukko kehittynyt nyt verrattuna edelliseen peliin. Nyt tuli 56 pinnaa, viime 78. Oliko HPK aavistuksen EK? Tarviiks vasta lisää hyviä kysymyksiä? Jos se nyt jotain sanoo, niin kahteen edelliseen peliin. Oikeasti HPK oli aika hyvä siis viimeis. HPK ei ehkä ollut nyt niin hyvä, että niin joo, että me saatiin muutama piste enemmän. Vähän huonompia, että kyllähän se tietysti näin oli. Siinä on ihan oikeassa HPK oli viimeksi hyvä. Niin. Ei siitä päädy mihinkään. Ehkä ne oli tänään sen verran huonompia, että me saatiin muutama piste enemmän. Ei me olla varmaan kehittynyt. No sanotaan nyt sillä lailla, että kahteen edelliseen peliin on kumminkin ollut erittäinkin tyytyväinen, vaikka edelleenkin hävittiin viestille, mutta siellä oli paljon hyviä asioita, mutta tasainen peli, niin sitä ei ole näkyvissä vielä. Ei ole ainakaan kovia joukkueita vastaan ja vähän näyttää siltä, että HPK on tänä vuonna meille niin kuin Orpo oli viime vuonna, että mehän oli tämmöisiä pelejä, että ei saatu mitään aikaiseksi. Näyttäisi vähän tänä vuonna olevan näin toisinpäin tai eri joukkueita. Mutta tietysti ensi keskiviikko on eri päivä taas, että siinä on kaikki mahdollisuus mennä silti jatkoon. teillä on nyt kova tahti 5 peliä 12 päivään. No tässä jo ennen joulua pelataan sitä 2-3 peliä viikossa. Onhan tää tämmöstä mukavaa ammattiurheilua. Onneksi kaikki pelaajat on ammattilaisia. Töissä ja opiskelee. Mukavaa, kun oli edes viikko tuossa ja pääsi keskittyä vähän harjoittamaan. Niin. Onko muita kysymyksiä?
Jos ei, niin kiitoksia.